Mihin te vas kähtselit? Mihin kähtselit? Mihin kähtselit? Ei. Ai ne hatsinko mä jienat vaimat. Näin. Mä en tiedä mun säihit. Säih mun hommika. Ja mä en tiedä aiemmin, kun mä sieltä noita kuvit mies kähtsät. Niin, tiedä. Ei! Ei viimma, voi tuulena. Ei minkä sähti halkit. Tee min sähti halkit. Teekala. Ehkä mun se ei internettini. Tää ei tälle internet tätä mun hommit. Herma ei väitellä. Täältä saavata toima. Jakkuita elmuisi hieno ordniksi. Ei minkä laalekit. Sahti haalekit. Että rakkaan tuossa kähtseli vaan ennen kuin muis... Tämä karra jienne. We must realize that no arsenal or no weapon in the arsenals of the world is so formidable as the will and moral courage of free men and women. It is a weapon our adversaries in today's world do not have. Let that be understood by those who practice terrorism and prey upon their neighbors. Some U.S. intelligence analysts believe America is already in a state of war with the Soviet Union. Are Soviet spies living among us? Täältä klorileikki me on noudat. At the American embassy in Tehran. An unnamed White House official claims that a Cold War disaster noudat. Sitä siinä on muisteleemi. Mr. President, we have two names linked to the hostage situation. Arash Kadivar and Qasim Javadi. Just give the word. Olenko mä kähtänyt oloa teille? It's time to send a message. There will be no On tosiaan more välkkä kähtänyt hirmaita. You sure we can trust the police, Adler? This guy's done more for less. You'll look the other way. Aina täällä. Mä näen liikon teitä Call of Duty single playeri. Adler? Glad you could join us, Hans. You remember Mason. We cleared Hans, älkää. Koistelee marraa tältä sohkaa. Tuulena. Marraa tältä sohkaa. We brought it up. Pleasure doing business with you. Nokia kuokta koomoin no oftalomikin eskuvuojasi njäljullakin. Hirmeit vuojasi. Sekä toluslaakan njäljullat. Let's kato. Ja. Hirmeit drifti. Jaha, mä kan spela, ja just. Ei tältä siitä ei muuta ahka. Annakas juhkoa huollakaan. Niin. Mitä poin? Oi niin kaap marras olko päältä lomat. Urdimme chauffeur. Jäs mä näin haski. Niin, torro, riitä.
Makkan saaka tilalla Adler. Makkan summe. Mä haluan vähän iskaman nakaskä tää valti porokuoli hoijuuka. Jornkal tai jormeinen. Mä saahtaan porokuolit. Läkö väl nokkia kähsälän talaa. Let's not keep Kasim waiting. Oho. Hey, Mason. Party favors are in the trunk. Ja mäkne. Ja, kets. Meemmin valti. Ja kapla haular. Teemi valti. Jorri soma. Kets. Tuulen. Eikö nokkia väl täällä vitsän? That piece of trash is a lot of things. But safe ain't one of them. Follow ja hankka siitä tuu. Kasim has info we need. Tää simana pahtsit. Someone else can take a powder. Ja mä ei suova muu vielä pahtsit. Apartment's just up. Täällä ei sama lehket Call of Dutyn tähtä kampanjat. Tää maimuskit. Maimus Modern Warfare huibor. Olla boro mun kahta multiplayer. We need to hit Kasim hard and fast. Let's go. Sitten me tehdäänkö sulla ei minkä täältä riviä joka laakan hommikka. Ikä sitä hisoa muu pahti pissu. Niin te. Let's help him ring in the new year. Light him up, Mason. Go, go, go! There's Kasim! Just det. Och vad är det? Mulle sen pizzan mutsa. Voitte mitään realisma. Oi. Pääsi mana liin. Voitte pizzan realisma. Mutta vähän varkosliiktaa. Ilman mä saat nun rampuspeli. Mä käyn vertaan saapana vähän unniit. Nummi tahkaut. Saapan homma kun unniit. Maus. Kostale. Gameplay täällä. ADS. Vähän unniit. Kahtilla vidarat. Se tuonne me ahkanut tunniit. Ja tuonne unniit. Lokirat. Se niin katsella porra. Ikä semana ably. Ei. Ja. Hei! Tuulen. Kovasta lehtä sarva. Ja keholmus. Ei. Mutta haulara. Haulara ei orni tiedä, kun ei sarvaa pissy. Vähän realismi oli. Mä oon vaan realismi. Ei ollut realistis. Kasim can't escape! Find him! Che pistola, costa li vielä diamantti. Diamatti. Ja kyllä vertailee Move, move! Suoma pistool. Suoma missä diamantti. Go, go! Cool. Jaha. Get moving! Täällä eikä mun finjabis. Oja. Ei mun sakkaan, eikä pistol. Sä tilallekin tää tahka. Nee. Ai eli muitan ollut. Jaa. There's Kasim! Move it! We can't let Kasim get away! Tuuli vattis. Mun somaa. Älä ei somaa tää. No, kun mun pistola, mä knodda pissa vältit. Vielä. Let's go!
Oja. Antakas. Antakas Kasimmi. Go, go! Semmoks... Joo, mä tiedän. Mä teettä niin. Nääkee. Ikka tiemänä. Ikka moi ikäismänä. Ja niin, tee. Kohta missä kosti niin. Tee mut haulaa. Terminalkin med alla spel spelar på haular. Niin. Jenni kyllä ollenkaan päätikö meistä. Teko mukaan taas pelissä hirhekkä. Häh? Musan paukkana se kei. Niin. Musan eikä pistooli, mä etsin väällyä tämmöisen pistooli. Tuulen. No johan tietenkin Cold War single player, mä olen spelaamaan banaana hommai. Mä sä väällyä, mä saan pistooli. Mä otsin jo mun kaularinkin fikkan. Niin. Ei musta vaattaa se, ei musta pitäis olla sen. Ostreta olemme. Ja olemme upp taknalta, mä imatsin päät. Yeah. Joo, mä näen nämä. Mä spelen vallolla Rainbow Six Siege Xboxissa. Spelen vallolla. Eller kallas på missä. Yeah. Spelen vallolla. Pelako niitä tahkaa? Meitä oli, jaha. Ihan makkara sääkä. Tekis porro. Läkö porro kohtaan topkostin listalta siitä. Ja illet. Jaha, no rapaako aittia. Rapaako aittia, jos mä liftaan tuellet. I have no idea where Arashi is. I don't think you understand the situation. Ja ei meinu rapaa itse, ne mannako rapaa itse, hä? Rules? You have rules. You took hostages. Jos ei mikun mastaa täältä, te mannaa valle heiveit. Wait. He's in Turkey. He's meeting someone in Trabzon airfield tomorrow night. Mitä muita, mitä muitella? Jota ei meidän mikun mastaa, ei näitä jakalla astas mannaat. Mitä vainalle. Painantu siitä, kuin minä vasta marrasis. Me saattiin skunteera viitaas. Millä aiemme valolla spela Rainbow Six Siege. Kasim is out of the picture. Lemmottis jauhka, me aiemme hirveis pellet. Team arrived in Turkey a few hours ago. Mä alkankin spellat Escape from Tarkov. Tän on kuin Rainbow Six Siege homma.
Anledningen som jag var ganska bäst med Rainbow Six Siege multiplayer oli, että Rainbow Six Siege det här kohta mieleen tähän maailmassa mitä mil mä en muista ilmeisesti. Ei Platinum, mutta Platinum. Priorities to ID a rush. Ja Platinum kokit. Jag måste gå ta kevadsit. Gå ta kevadsit. Niin, joo, just. Jaha. Check it out. Kiihkan tällä oinuka torru, oinuka mihkä. Oini kappaletta nokkia kuokkita koova mutsaat. Nope. Incoming truck. Left side. Tee pohtaa lähtö patsupiila. Finnmark reinalaista piila. Jaalale. Ja. Tielale. Kemanni. Tuulen. Kami tie marrasis. Marrasis tal tie kiesalle. Kiesalle manjan. That's our man. Tuulen. No. Jaha. Whip, stop that train. Et siitä tahka. Viehkä tiesä. Vähän päähti tokko. Mä tupis luuri tokko. Lähti manjali. Manjali spellanne vähän multiplayer. Alkoi tää vähän kähtelyt. Tuulen. Ja. Känns det all drönare vet. Ja. Drönaren det lär vilket så. Ya gimana? Ya orang beda kayak ya. Oh ya mate nih. Ini kesana, so mesti ali dia, masta just där. Ora valka rajetna lehke, mä en nurni hiena jo. Yeah, en lokerat. Yeah. Jag var här under igen. Ja mun nyt alas. Ne jältä manna. Kuinka patsalo hommaa kun parakat. Jaha, vai ne täällä? Hostages.
Kalle Heikka, missä uskalkaa valtiet. Nää laavi karttaista, lalta saamisimulaattor. Paatusaamisimulaattor. Takkarta laavasin Bullshit. Perseus is dead. karttaista. Kamalla on monelle ihmisen ratkakartti nouton. Perseus will watch the west. No jaa. Mutta jäi niin ruoavaa laavan. Suluit. Valle. The survivors again to Langley. Valle sului siemmelaakan hommas. Jälleen kuin nuvattiin, mun vaatii semmois homma. Detailed information from the Manhattan Project was stolen from Los Alamos by the Russian spy known as Perseus. 1968, Vietnam War. Viet Cong soldiers, orchestrated by Perseus, attempted to steal an American-made nuclear bomb from a U.S. firebase. 5 days ago, while on a mission, we acquired intel that Perseus is in play again. Kyllä kun minkä kähtsätään. Planning an attack on the West. Perseus. The CIA's analysts consider him to be the single largest threat to the free world. Uskali vaan karrasi näpeli. We're all aware of Perseus. We're also aware he's more myth than fact. I mean, personally, I think he's nothing more than the Russian boogeyman. General Haig, Ei mitä vain. allow me to introduce the man best suited to respond to that. CIA clandestine special officer Russell Adler. He's one of the few people who even come close to capturing Perseus. Mr. Adler, why should we take this Perseus threat seriously? You don't have to, sir. Yeah, then a lot of innocent Minä on tiedä kähtsä. Spellut täällä. Ei minullakaan kähtsät. Kähtsät dekkaari. This is Hudson. How long until we have a lead on Perseus? Meni veteli joka laakan. Adler's in West Double Berlin. agent homma. Should be at the safe house soon. Kaikka undercover manna hiuassa ja noin Not viidasta. the one you should be Ja. asking, Black. Kal minun filmi aina nouta. Ei minut ihme koit. He chased down Sims, Azoulay, even pulled some strings to get Helen Park from MI6. We'll get them Mason and Wood soon. I'm not so sure about Park. She and Adler have that Ja business from minkä before. mä se vitsät. Ja harppasorniksi. No niin. Skin tone. Jaha. Ojas vielä makkata molemmat. Jaha. First name. Pirra. Mutta kaka takkarit saalle kolle Cold War. Mä vertin saalle pirra joussit. No niin. Sahtakas manna kanssa saami pustaavi hornet. Niin. Ei. Ups. Oi. Älä voi. Mutta mulla se tuovas pitse. Niin. Bella. Alias Bella. Bella. Place of birth. Tämä on killa mujutolit. Classified. Oja mun vertin kustu. Skin tone. Makka tällä lehvetyn kaamera. Katsotaan sulla ei tokkadako hiltä. Tiellä. Iva juuri nyt. Mulla on kuolla suaukka. Mulla. Gender. Non-binary. Minä KGB. Ja. Mun tekkäkin liikunut sniper-spellat. No mulla on mieltä moleen. Mulla on takkaa tuolla. Ja. Aikpa sornikis. Mitäs lohka? Profile. Mihin mä olen täällä? Mihin pitsät? Sä muistin musta kun jäi kertousvuotta, kun speilan teispeillä. Muuten uipara kertousvuotta. Bell, welcome to West Berlin. Joo. Ja ei mennä Berliiniin kuitenkaan tuulena. We've got a job to do. Mitä? Klassiko. Joo. Miä? Joo. Sanoiko internet? Mitä mein? Sitä kun mä sanohkon internet-juduoli. No joo, tai minä tiedätte, että ei tarvitse aiemmin nubuori tähän hommat.
Jollain nuori tai. Mutta katsotaan vielä pohtaan Xboxia ja PlayStationia ja konsoleja. I vissa sajter är lite vet att lägga hålla Xbox på en pohtaan ja PlayStation ja det har mycket. Yeah. Ainakin niin, mä olisiko taas internetti-lehket. Se on någon gång spelat en single player. Resume del. Yes, min naimet. Joo. Ihtä vahko vanjille. Det är mina killen kähtsäis, no minä killen talke. Ja vain. Lekaltanen kun mä olisin äsken saami pustaa vai lekaltanien. Bell. Musta kaikki ruopustaa, ruokia vai mä tää ei ruokia pustaa mustan ja muu hommiksi. We've got a job to do. Ja niin. Adler. Kauheasti ohtselu frames per second. Kauheasti valpuolta. Tohki. Jaha, kos min tallet? Let's get started. Go the game out to make. There's been a surge in Russian chatter in the last 48 hours. Iskan ja play. Nekap miksi oma ehti. So far there are no leads. Musa ka veesimka lehkenalta. Joudut vähemmän lihkaa. Tielkeen al tielt vahtsat. Okei, mä finna mut tuuru. Ielänk. Ketä? Mien taas? Kien tietää? We're looking for code names, encrypted transmission, Russian activity with NVA, anything that could be a lead. Good. Ei. Bell, this is where you come in. As ex-KGB, it was a risk to bring you on, but we needed to think like that. We need that mindset again. Head to the evidence board. Retrace our steps through the Nang. Anything. Mä etsin sitä mulle lohkut. Oho! Banana Master. Te. Olo kiito Banana Master kuhtua. Kauhtsie. 4. Kuokkite. Näs täältä. Vai leikatus rehtskooda vai leika tuota. Ottaa nyt vas kähtsälit. Kauhtsie. Me Banana Master tällä. Banana Master tällä YouTube kähtsi mus. Tämä Twitchin tai saihtu aina mitä täälät. Kuokkit 0. Kohta tekaa kun mä mahkais. Kohta tekaa mulla on valma. Tää on kärkän. Tämä haluan tietää teet. Ei. Niin täällä, ei. Ja kiljestä muu. Tuulena Banana Master. Tiedät myös tiesä kauna, mitä nyt kähtsä, mitä le. Ottaa mi kähtsät. Koloma, minä te koloma. Well, I'm keen to hear about your time in Indochina. So close to Perseus. Tuulena Banana Master, kun muu taajui. Vähän jäili mukaan täältä. Täällä tappakakaa kootiosta kaunat. Tiellä, Ei. Tiimirtaa kaunat. Muuko taajoita Banana Master, Tuulena.
Kästellä taappoin kappe. Taappali vissaasi joo. Kähti. Niin tieli TV-kanaalit. Kähtsä mitä? 6-3. Jaha, ge. Jo, ge. Täällä, ge almaagen. Kolmo. Kuhto kolmo, ja. Minä tiehti tän, jaha. Mä tiedä. Kää minä akkimme lahkunis kohti, jaha. Kuhto kolmo. No niin. Oi no kap mihkä tsallunko soke. Sitä kälke. Akta. Kuhta 3 akta. Okei. Mitä vain, et. Kuhta 3 akta. Koktinumero väl tarpe. Mie taastutsi. Akta kokti 3. Oi tielman ordningista lee. Okei. Mie tääli. Tiel clinical record, joo. Joo, täällä akta, juoga, kuhta 3. Just tavalla. Tiemi vert kauna täällä. Mä jahka till kuulun näillä. Lekappa salonge pyssyt. Vitsi me tuhtan tän Nokia. Nokia kuokta kogi jereän salonge pyssy. Mä nää källari siskan. Jäppä. Heilo ihti mun källari. Kätsillä kaapnummurat. Jaha, metrologavissa, joo. Klinne mieteleviltä lähti. Warren Commission. Tälke. Okei. Kuokte. Yes. Emme kähtselit. Tieli. Akta. Kuokte. Kuhtua. 3. Tieli aina banana master. Mie ple. Tää pilvissä ei nuolu. Kelee saita liike. Mie täple. Tää raadio. No niin. Tee. Me mie kakas pellet. Tää on mörtit. Space Jump. Mä tiedän, että på räkki Jonne. Tuulna kun jäämän. Näkö sotesti? Oi. Ei, mä kun tiedä. Boxing, tiedät samaa. Boxing on spela. Mert tiesä kärkä. Iin, tulna kuin kärkän tie, roggai. Vörtän tää, tää vai mä arvoin vörtän taas pessä, tää mietin pessä alkkoon. Johti tiesä, kärkän kun yes, kärkän kal. Yeah. Yay! Ei. Ja mä jahkentelin mun peenä. Ja mun vatsapeenä. Mun kalta noina banaanamaassa, kun mä kaunante mun cheat codes. Okei, mie täällä. Yeah. Ja tielekkä mirukku kulle. Oi. Jahkin. Näitä peissä kun mitä eikä pajaa. Yeah. No kun eikö minä ajor välakti, hä? Ke? Eske mui vainan tää ollenkin? Jaa. Peisänkö mä kuulin?
Tehli alla vaattis, minkä. Tällä kiiraamas kohmokkaan tämän buksingan pessät. Näkkämät alkon tämän meitä bessa. Mikä kun me tappelut. Kiedäpä kolaasti me näkee saamia simulaattor. Yeah. Kalta voi, minkä on nämä täällä tie. Kähts miä pelle. Tiitr. Näkäs Facebook kähts. Home Amazon. Clear display. Oho. Lägger vi sagt att hacker uppe i chatten. Jonne SX. Jonne tog hacker. Här login. Jaha. Name Amazon cat. LS. ILE. No min kähtsä, että... Niin. Cat ja file name. Aha, okei. Okay. Vart vähän. Onko mitä sä bessa hirtti? Miä leike? CS, I. LS, I. Onko mitä bessa hirtti? CD, jaha. Det var kommer svär i min base hirt. Should get out of bed first. Get the serial number. Till joka lagan your room. Oh ja. Ota vähän. Niin tielle keitä sihtää tämmönen josta, jaha. Oh jaa! Tällais joo! joo, namu ainan. Tamu ihminen, joo. You're already awake. On the floor is a note, you must have been slipped. Jaha. Takan nähdä. Ja. Tämä on kyllä se lohko, tämä mun tietoa. I think, okay. Tai alle karvoit. Go. Mielik makkar mielik. Ja.
Arvoin teillä valmaankäkä minigame. Kerta ei spelat. Mä koettiin mulla känen päätäsi holomit. No kun missä jotain ahpien tahkat. Tohko min peesä. Jaha. Aja mitä kähtsät? Kähtsä mitä meinallaan. Jaha. Jaha, yes. Perseus. New evidence. Legal taht. Meitä mä jätkä spelen, tämä ei muista. Eikä taht, ei. Mä spelen tuo kasimma jo just. No mun ideali mä spelen just. Joo, exam evidence. Joo. Tiedä mä jätkä spelen. Täällä on. Next mission, joo. Spelu tie. Aippasortniksi. All right, Bell. We're going back to Vietnam. Mä tiedän, kuinka mikä pessä toisteitte minigameja. January 68. We were a joint CIA SOG task force embedded within the 3rd Marine Regiment near Da Nang. SOG was there to sniff out Soviet activity. Joo. Word had it Russian operatives were active in the region. Perseus had no known presence in Vietnam. That changed at Da Nang. Somehow Perseus knew about Operation Fracture Jaw. Fracture Jaw. That one sure went sideways. We launched out of Camp Haskins. Ja Jonna halk spelat just var hen kähtsä, mä halk spelat Escape from Tarkov. We want those memories. No details too small. Taka kähtsät, missä Jonna kähtsät YouTuben Vox_E. VOX _E. Tässä käy ultimate graphical settings. Siellä Borbon FPS ja unnebun input-läga. Fracture Jaw. That one sure went sideways. Bell, it's time to wake up. It's break time. Jaa. Valtimaata pauhkana sani. Oja game sähti, että taalilla kaltaa maus vielä. Joo, ollaan vaipan tuulen. Däämi valti holloa purupan. Vähän storjalla aikaan pyssi. Mä kestän legomus tätä V-synkkanalte enabled. Imaskailnalte. Mä muista tuossa 60 monitor. Man aika niin. Saita man. I måste se på 60 Hz när det är jävligt. Saita crashta tihtor här. Ei, kato man nää vuori. Mutta 60 Hz monitor vain nakokat. Lentäkää. V-sync vattis vuotta. Vihtalo GPS. Jäillo GPS. You're pretty safe here. Det är mer vähän, minä riutit. Tahimana, missä minulla on vulkas vähän FPS. No tekee vähän uudelleen jäälle. Tiedä kyllä jo. Tiedä mun tarppu mun historiavideoita. Ray tracing. Minusta alle, mitkä vähän unniehtait. Mulla hai. Tuo mun nyt on saattanut downloadit. Model quality. Texture quality. Niin. Teemme vain että. Hillassun FPS IV-häg. Hey Butcher,
How's the arm? Still hurts like hell, but at least I can move it. Illas näppäissä ei vähääkin teidän hommikin, ja. Me ei muokaan, ikä voi tyhty tohkasti muuten kirjoite. Filmi kun alai viehkä, elää kuin vaatsit tuulena. Mikä kirja lohka. Ja alas riu kirja. Hey Sims, you know reading that shit's gonna make you go blind. Yup. That's why I want it all up here. Well, you're with Sims. Usually bring Alas riu kirja kähtsä. You got a new assignment. FOB4 Ripcord is holding a vital asset Charlie wants real bad. What kind of asset are we talking about? The kind you don't ask about. Ripcord has been taking a hell of a beating. Oh, yeah. So it's our job to secure the asset and get the fuck out. Tämä aika kopteri mulkit sohkit. Mennään tappides kähtsämle, koosta leetta pohtsit. Lekko missä Kalle Heikkapale. Kalle ei tappale pohtsit tämmöis. Ei mä tiedä meidän kun mä vaasti. Jahka mä kyllä Banana Master vaasti olta Xboxiin. On pian ollut aikki PC. Ja kanna muu ko ikanna mus muu pian ollut aikki taas PC. Muu ei kanna vaasti. Muu ko ikanna. Mun arvin kun olen vähän borpun nää tekniikkat, niin mä ehkä nyt voit häntää crossplay spelat. Teko tää kyllä crossplay. Koska hän tuotta. Niin takevi. Jaa. Ja min tälle iskan tiehtiet. Mä tein tuohko, hä? Tuulen mun leet sorepaa mun verkki, eikä teivät iholla mun. Hää? No, pisseluoret. Jelnu alle ketä vaddasemos. Ehkä mä knodda vissosola ei muttimis. Fatties täällä. Täällä alkaa sieltä fatties ja muistan ne Modern Warfarein puolikot jahkaa eloisen tiimeen tästä.
Acá no puedo un bis. Juega el tieto. Tuuli, mutta somaa tää kyllä. Sama vois pelata takkari. Mikä tää mun verttina, kun tuo ei halua mun kotiin? Tuulen. Tappa pissulet, hä? No joo. Ei, mä koin ykapin täällä. Ja se haulikko, Tuulen. Kan bollinen bara med så. Nah, mana pirra, ha? Jäällä no alke. Ja siitä mummo na teiku. Ei kibessä. Ei. Okei, missä tää oli? Eikä tiedä vähän vuoropuoleen. Like looking for a needle. Yeah. You hear that? It's on you, Bell. Open the door. Joo, nää. Adler, we confirmed it. Ja, aloitakin muuta gaming PC. Well, I'm staring at two bodies that sure as hell don't look Vietnamese to me. Bell, grab that comms log. Let's see who the fuck they've been talking to. Ja kähtsä, kenyllä saarnon. Makkar sitten tästä kalkit. Ja kosa meini johti.
Tuulena. Vähän uudit. Niin, tee. Ei täällä lohkaa muu. Simmon on vai. Badger 901, this is Ripcord. We are still under heavy fire. VC are breaching the perimeter. What is your status? We're inbound now, Ripcord. Get that asset ready for transfer. Roger that, 901. Mä kan sopperi. Ei minun vois valiinkin tohkit. Kopterin tohkit. Nää. Niin. Hei! Tuulen. Ottakaa huoneen valpuurit. Jaha. VC are all over the mountains. No sense here. All targets are valid. Tear them up, Bell. Target the huts. Kosta pääsee tuolla? Mä tuulen ja... Äänäntä porvet sohke. Ko tänne jokin lokto, niin tämä on vektää muista. Sen. Joo, niin. Nee. Tuolla orman nämä. Tää on porreli tuulen. Yeah. Good job, Bell. They set that hide after us. They're pissed we got the intel. Ripcord base, 20 seconds out. Ripcord, Badger 901, our final approach. Roger that, 901. The base is still hot, so watch yourselves. We'll do what we can to clear it LC. Get the asset ready for transfer. Roger that, Ripcord. Fuck yeah! Tuulen. Ja på räkpulsen voi mennä sitä kähtsyt chatte. Väärä tappe. Nee. Tuulen. Joka jäämä molemmat. Ei me mennä kähtsään. Niin täällä kohta lähtenen. Joo, puhutaan näillä. Nee. Kosta päätä sit? Häh? Nee. Nee. Voidaanko tuolla mihki? Ei. Joka tapauksessa voi lotsin itse PC. Koska tää poinu kuin mihkä, hä?
Tuulen. Yeah. Badger 9 or 1. Our scouts have identified a significant enemy force approaching from the south. Divert to intercept. Approaching from the south. Ja tulmaa ei tiedä. Mikos makan? Mä en makan tätä tahkaa. South. Mitä luksua, hä? Kostella täällä. Oja. Mitä ollaan? Mä kosalemman nämä. Ja tuolle. Hei, twaini. Tuokkunen. Ja täällä se. Mä vaan lyhän kähtsä tien. Badger 9 or 1, you are clear to land. Copy that, Ripcord. Badger 9 or 1, setting down. No niin. Kannako tää PlayStation vielä? The base is still hot, so watch yourselves. Roger that, Ripcord. You Adler? Mac V. Sog? Yeah, just hurry the fuck up already. Yes, sir. Thank you. Don't thank me. Thank Bell. He's the one who just snagged us a fucking phone book full of Mä ei takalak. Food. Teillä olla food. Siinä kalka harvempi mati pohtsta. It's a failsafe, that's all you need to know. Ain't that desperate already? Not yet. Vastaan mikä kati pohtsimpi. Tuulen. Rakentaa mi fuutus ehkä kuin lappu. Hä? Teille mi... Kohtalta mannen jämmin fuutus ehkä. Somehow Perseus knew. Sims, Bell, you okay? You're okay. Bell, let loose of that goddamn turret before we're overrun. Tuuluna puoli kestä ranja siitä, koska ei tullut miss fuutus. We need air support! Bell, call it in! Grab a weapon! Keep them the fuck off us! Where's that air support?
Still with us? Think we can call this Yeah. a success, Sims? Man tapp nuorta beltiska med kohtuun. I musia mikrofona. More importantly, Tämä UBS ei liiku, kun muhtiin jäädä mikrofona. Man tapp nuorta belte. Jo musse... Musse Twitch-podus voi musse... Metä musse oftsilosenttimeträ. Tekkare mausmättä. Kama se sihkaa, että mun nippa ja saahpan. Joo, ja ei mitään tiekille kehtsit. Min tiehti, mä nuorta pelissä mun kohta, mutta tappali ranja siitä vähän. Joudun liikkumaan. Liikumme ranja siitä, kun mitä poimme. One in particular stands out. Anton Volkov. Anton, tälleke. Russian arms dealer working out of East Berlin. Ranja sitten seitti sieltä. Kammo jo tihti, tuulena. We've got killer capture orders on Volkov. So if we can't get Kähteli vääveltä milloin ei Warzone. get to his men, Spela Warzone. close off his resources, force Joo, him joo. out of hiding. Joo. Mason and Woods are still wrapping up business in Kiev. Joo. Nä. Alma porra, nä. Joo. Gear up, we'll move out. Joo, nä. Mitä mä jännän pissan kakkan tahkat. Nä. MI6 has been tracking Volkov for 7 years. It is my strong preference Yeah. to attempt to capture rather Ei. Mä ajattelin, että olet tähi tärkeä. Ei tuollainen. Niin mä tekee teimme, hä? Joo, katsele puolella. CIA operative named Robert. If we could get the protection on this disk, we might be able to take down the entire spy ring. This is why we need you. Show us those skills. Ei mä näytä kähtsä, mä oli... Mä kato pietsi joka lakan tirroit. No min tahkat. All right. I'll let Mason and Woods know that we're ready. They'll be handling this one. Our source tells us that Aldrich is about to move south across Colorado and into northern New Mexico. Tennen disketten tiehto, koska kalket kosteinen meidän pahtotalvan johtiet. Minän seitten. Nyt tarvitsi tehtä hoitakin. Kärkä tohko uutolta. Tän ranja sitten. Ja aippa sortnikis nä. Ja. I can't believe Aldrich betrayed the CIA. Betrayed the whole fucking country. Phoenix 2-4, this is Phoenix 2-1, 30 seconds out. We're up, Mason. Locked and loaded. Näiltä vain, että... Olet sen neutekkalle pätiästä. Jaha. Shitheads think they can hide from us. Time to send a message. Mutta pieniä pelttoa tässä. Aldrich is in one of those trucks. We hit the ground hot. Watch for runners. We'll cut off the lead truck. 2-1. Provide overwatch. Let's go! Здесь раненый! Niin mä olin nielitskan tarppan tahka. Ja. Tää ja mitä tuulet ei...
Tuulen tällä karrassa toki entätti sen siitä johtien kengät. Vitsi jo tokkaille täppätus. Mennään kähtsämme kiäppor kumppi. Täällä oli rossalat se kumppi. Rossalat se kumppi. Näillä kun musta pistoolaa meiltä on. No ei. Haulaa. Tuulena makkar haulaa. Kähtsätä sirra johti jokseen täppä. Mä kannan meikki. Mua kalottu on tuulun. Kyllä siihtä nohti. Ikäis peisä laasraikki sisään. Oi! Mikä sitä? Kun mitä ennen kärkätimin... Temin sähti. Jätkeli muita sanonut. Tuulen heti luola. Niin mä pääsee kutki sisään, hä? Tämä on upipis, mä koo tänjämän. Mennään tää piskaa, mutta kentää se kyllä täällä, hä? Tuulen. Minä viehkä tääkö aina, kuukkaisko minulle. Peissäkö mitä tääkö sisään?
Det ligger ikke til mig. Tuo karrasa toki tällä jäi. Meitä taas mennään paakasti. Oh ja. Let's crash their party, Mason. 2-1, going up. Roger that. I'll see you gentlemen afterwards for Ah. action. Aldrich is running out of options. Come on, Mason. Näet, kun puhun Suomessa puhut sans uksoraikkolks, hä? Terminate this motherfucker. No, eikä men jäämme. Mä jäämiikö? Eikä mä nakuan. Tulen ekoi, joo. Jäämiä tältä puhui. Häh? No täällä heitti taimat, että Black Ops. Vi werd kähteli Warzone. Ei jätä ranja siitä ihalla, nämä dinja likstuvat. Ihalla mä kan dinja likstuvat, dinjakan. Ja. No vaan tekevää. Kun tarvii garanja sitten tietoit snuggat. No niin. Ei minkään kähteli täntä. Vai ne tako tää manna? Ojake. Ei. Mä en tiedäkin. Häh? Okei. Tai jordu aimamme. Kähteli hölakti vain, että aina kohta manna. Jalto aimat. Just ei toivomispella jokin, että niin minkä kaksi pellat. Ei maasko ihan haltu aimat. Jos jo ei toimi, mikä mulla se peil? Jelno mä asias katso iktout päivä puhtaan, joka sitä puhtaan. Installed. Oh jaa, just det, on tietysti tähän kuuluu
Tähän kuuluu taas, tämä Warzone. No ihan tietyllä siitä niin tähän toimimaan. Ja. Tuossa kuuluu, kun jotain Warzonea kuuluu. Ja muin update, se metteli 32 gigabyte update. Ja tämä linkille. Tämä linkille tahkat. No niin. Me saatte Twitch-pulta voi me saattaa alkis uasti tinkka kun stream ei toimu. Iba toimatta hommat. Ja musta tuo felorro. Musta mä aika nuusun internet heihtuu. Miele? Internet heihtut. Kyllä min pyytä sarveihin päähti holmit. Min päähti holmit. Jaha, ähmin sahtan tän Warzone-spelen, mutta mä luhtan tän nuppiespelen uppdaterat. Mä etsin tän nuppia vähän luhtan update. Nej men det är mina satsspelare Warzone. Så meillä on kyllä många som man har spelat mobiltelefonen. Att alla muuten lagan crossplay. Muuten lagan that's a Steam audio turned off. Aha. Vainako tämän? Among Us man har spelat mobilen niin. Mä katsoin internet musta app heihtuu. Mihin tuulen niitä se? Tää muistaa mun ihan internetti, mi tahkaa frame dropsit. Ja mietääksi vaihtaa nammiksi. Nu går det här måste helsikra. Mä ehkä musta tiihtor travanan. En ollut tinkkaa, tiedätkö näitä sahkaa niille jäikaa. Tiedätkö mukaan niin kuin tahkat. Viimekä vuotiin hiiret. Mutta vuodet vähän. Mä saatte meikki just täällä tahkat. Tai jee, ollut aiemmin mitä mun hommat. No se vuote vähän tinkkaa, että pot kurtaap. Tää homma, kun minusle. Mahmusle taap. Tuulen, että se on tinkkat. Joka tahpu on tänne muu
Bademin. Mä oon streamin ja baden sen Mike. Helker. Meitä mokan tahkat. Vodka mikä säästit. Jehti. Talhkasi ja pauhkana sait. Vertin kammat sähkö ollistan hommik. Ja vain taima hui yhteen stream. Ja sitä internet. Vertin käsilläkin internet joka sivu. Älki internet älki heistä tällä. En hajoa. Ei elämällä internetkin. Mietellä. Mieltellä. Hui hei, ei lohkaa taima internet. Kohta mokan tahkat. Det se helt uppgått. Jag plötsligt väl en. Mutta mä tinkkat. Det mikä bakstit. Tässä huutit. Tei haalet. Herkera kai. Mä sain tuossa medium pelliä pahtaa, mutta mä uutit enää stinkkuja täppi. Siinä on vähän kruuta. Sitä tahloa älkää saarvo. Le. Karunua tinkkanilla arvoa. Mä käyn jäädä tänne in stream, kun mä kähtsä main mitä puhua.